ravintolohan sai alkunsa siitä, että 2009 niin ruvettiin miettimään, koska keittiön tilat olivat yksinkertaisesti vanha-aikaiset ja liian pienet, ja sitten päätettiin, että rakennetaan oma keittiö. Tähän tuli mukaan sitten työterveyshuolto, hallinto ja toimistotiloja, mutta kaikki alkoi tästä ravintokeskuksesta. Todennäköisesti tämä talo ei olisi rakennettu, jos ei tämä ravintokeskuksen tarve olisi ollut niin suuri kuin se oli. Ruokatuotantohan talossa perustuu Kukkensill-tuotantoon ja laitteisto on otettu Kukkensill-tuotannon mukaan. Me jaetaan ruoka siellä jakeluhihnalla ja tarjottimet täytetään ja viedään niihin vaunuihin ja ne menee jääkaapin lämpötilassa säilyttää niitä aterioita ja ateriat lähtee sitten määrätyllä kellonlyönnillä niissä vaunuissa. Tiskausjärjestelmähän meillä on puoleksi automatisoitu, että siellä tarjottimet ja ruokailuvälineet menevät eri tiskikoneeseen, josta ne sitten veneenlajittelun kautta takaisin sitten palautuvat. Sitten talossa on vielä meillä oma leipomo, että siellä me leivotaan päivittäin, leivotaan sämpylöitä. Kahvileipä on aina potilaille, täytekakkuja tehdään erilaisiin tilaisuuksiin. Ja ruokasallinhan me tehdään ihan päivittäin tuota ruokaa, että siinä käy semmoinen 400-500 yhteisöllistä. Asiakkaat on erittäin tyytyväisiä ollut tuohon ruokasalliin ja sen yhteydessä olevan terassiin.